Moro kaikille! Mä oon Aleksi Johansson ja tää on Mielikuva. Ohjelma, jossa me katsotaan viikoittain yksi teatterilevityksessä tai vuokralla olevista uutuuksista. Tutkimme elokuvaa eri näkökulmista ja annamme siitä oman mielipiteemme. Lisäksi arvomme joka viikko yhdelle kommentin jättäneelle joko liput Finkinon leffateatteriin tai lahjakortin Filmtowniin. Ja näin voit päästä itsekin nauttimaan elokuvauutuuksista. Ensimmäisellä viikolla kävimme teatterissa katsomassa elokuvan A Good Day to Die Hard. Nobody's gonna die today. Jos kaipaat juonta, syvempää tarkoitusta tai vakavuutta, Die Hard ei ole paras vaihtoehto. Luvassa on siis huumorilla höystettyä riehumista, vaikuttavia efektejä ja tietysti maailma pitää pelastaa. Elokuvan alussa John McClane on paikantanut poikansa Venäjältä, jossa poikaa odottaa oikeudenkäynti murhasta. John ottaa vapaata töistä ja lähtee pelastamaan poikansa. Pelastusoperaatio saa kuitenkin yllättävän käänteen, kun oikeustalolle hyökätään kesken oikeudenkäynnin. Are you a cop? Yeah. Welcome to Moscow. Jack! Dad? Elokuvan on ohjannut John Moore, joka ohjasi myös muutama vuosi takaperin löyhästi Max Payne-peliin perustuneen elokuvan. Pääosassa John McClanea esittää edellisistäkin osista tuttu Bruce Willis. Seuranaan Jai Courtney, joka esittää Johnin poikaa John McClane Junioria. Hahmo on esitelty kerran aiemminkin elokuvasarjan ensimmäisessä osassa vuonna 1988, yhdessä Johnin tyttären Lucy McClanen kanssa. Lucyn roolissa vilahtaa Mary Winstead. Dad, just try not to make an even bigger mess of things. Muita näyttelijöitä ovat muun muassa Sebastian Koch, Radivoje Bukvik ja venäläinen kaunotar Julia Snigier. A Good Day to Die Hard on elokuvasarjan 5. osa ja Bruce Willis on näyttelijöistä ainoa, joka on esiintynyt niissä kaikissa. Elokuva julkaistaan ensimmäistä kertaa IMAX-formaatissa. Meille suomalaisille ei valitettavasti ole vielä tarjolla mahdollisuutta kokea elokuvia IMAX-formaatissa, ainakaan kotimaassa. Osa elokuvan vaikuttavista efekteistä on sarjalle uskollisesti toteutettu käytännössä, jotta niistä on saatu mahdollisimman realistisen näköisiä. Ja täytyy myöntää, että elokuvan hienosti toteutetut efektit oli yksi asia, joka itselläni jäi päällimmäisenä mieleen. Elokuva on saanut IMDb:ssä arvosanaksi 6.4/10, joka ei ole huono, mutta ei missään nimessä hyvä arvosana. Mätiä-tomaatteja ämpärikaupalla elokuvan suuntaan ovat heittäneet kriitikot, ja arvosanaksi elokuva on saanut 17/100 pistettä. Rotten Tomatoes-sivuston käyttäjien arvio on kuitenkin 82/100, joten peruspulliaisia se ei ole jättänyt kylmäksi. Finkinon sivuilta löytyvä katsojien arvio on 3.5 tähteä 5, eli aika keskivertosuoritus. Linkit arvioihin löydät videon kuvauksesta. Kuten alussa mainitsin, ei elokuvassa ole juurikaan muuta kuin juonen tynkä, ja herkät isäpoika-hetket menevät rähinän lomassa lähinnä huumoritasolla. Osa elokuvan kohtauksista kliseineen ovat erittäin ennalta arvattavia, ja elokuvaan on tosi vaikea sukeltaa syvemmälle. No miksi sitten haluaisit mennä katsomaan John McClanea? Kuten jo mainitsin, itselleni päällimmäiseksi jäi mieleen hienosti toteutetut realistiset efektit, hyvä aivot narikkaan meininki, jossa pahikset saavat turpaansa ja maailma pelastuu. Bruce Willis on elementissään John McClanen karskissa ja koppavassa roolissa. Lisäksi elokuvan suomennos jäi mieleen positiivisena piristyksenä. Perinteisesti suomennoksissa esiintyvät poikkeamat dialogiin saavat itsessäni aikaan lähinnä myötähäpeän tunteita. Paha enteili jo lipun tarkastajan kutsu teatteriin. No niin, hyvä päivä. Kuolla lujaa, sali 1. Etenkin kun elokuvan nimeä ei ollut onneksi muuten suomennettu. Elokuvan suomentaja oli kuitenkin ottanut rohkeasti oman linjan ja päättänyt, että jos suomennetaan, niin suomennetaan sitten kunnolla. Parhaita suomennoksia oli ehdottomasti mielestäni I blew up the mission, perseilin tehtävän, ja let's kill some motherfuckers, tapetaan paskamahoja. Suomennoksissa vilahti myös vatipää ja voi kyrsä. A Good Day to Die Hard pääsee ehdottomasti oikeuksiinsa teatterissa, jossa ääniefektit muuttuvat käytännön efekteiksi,
mukavasti täristäen takamusta. Mutta mikäli omistat kunnon kotiteatterikaluston, suosittelen ennemmin, että säästät ja vuokraat elokuvan, kun se tulee saataville. Elokuvien tehtävä on mielestäni herättää tunteita ja tarjota 1,5 tunnin pakomatka todellisuudesta mahdollisimman kauas. A Good Day to Die Hard kutkutti aivonystyröitämme 5 pisteen edestä 10 ja jää näin keskivertorähinäksi. Osallistu arvosteluun kommentoimalla videota alexjohansson.net-sivustolla tai YouTubessa. Tällä viikolla arvomme liput Finkinon leffateatteriin ja sinulla on mahdollisuus päästä nauttimaan elokuvauutuuksista. Arvomme siis 2 lippua, joten voit ottaa mukaan myös kaverisi. Arvonta suoritetaan aina lauantaina ennen mielikuvan seuraavaa jaksoa, joten jätäthän kommenttisi viimeistään perjantaina. Minä olen Aleksi Johansson, tämä on Mielikuva ja me näemme taas ensi viikolla, jolloin julkistamme ensimmäisen viikon voittajan.